just painoin tota rekordia samaan aikaan, kun toi tuli toi tyyppi, niin en osannut yhtään. Two more mid, ok. Joo. Vittu! Siinä oli ghost ja mulla oli vaan klassikki, mä en osunut siihen. One enemy remaining. Mä asuin sitten päähän. 78. Oikealla. Täällä on kyllä ihan vitu autocrosseri, ehkä tää ei pelaakaan aikaa kertaa. En mä usko, koska se äsken ainakin kurkkas tonne ton jutunkin päälle silleen, et ei kyllä eka kertalainen tajuis tehdä niin. No mut se ei myöskään menny mihinkään tässä alussa. No en oo se. Saiko joku kaksi tappoa? Joku, okay, joku sai kaksi tappoa, niin eli silloin varmaan Spectre tai joku. No se oli varmaan se reissi. Joo, okei. Okay. Mä ammuin reissi suoraan. Ei, kun mä tapoin Fade. Mä tein mihin reissi kuoli. Päästään reissi. Toi Phoenixi tappoi se. Joo, Phoenixi tappoi kaksi. Tuo. Mä en näe tuota flashia. Miten se voi flashaa? Spike down A. One enemy remaining. I am not cleaning this up. Ui. Oi, nyt niillä on kunnon aseet, vittu. No niin, ja meilläkin. No jos mä ostan, niin on. Jos mä en osta, niin ei oo. No se. That works. Koska mä ajattelin, että mä olisin ostanut opin. Nyt mä en osta. Mä en saa shieldeja vaan siihen, enkä ability. Okei, okay, no B. Spike down B. Hyvän näköistä. Ei kyllä saa tarota toida. En mä usko. Spike maas. Jetti on jossain. Hei, mä oon sun vandal. Ostiks, kuoliks sä? Älä osta. Ei, älä osta. Joo, sä oot tosta sieli. Voi vittu, osta vaan sitten. On ollut sata nimittäin. Mä ostan. Joo, sulla olis ollut kato voppirahat, mutta sä oot saanut sieli. Joo. Joo, tää on hyvä. Tosta. Mulla on kato oppi nytte. Okei. Okay. Tai siis, mulla on ulti. Niili. Vittu! Niin jäi siihen kykkiin. Minne päin ne menee? Last player standing. Voi vittu. Pitäisikö mun seivaa? En mä tiiä. Tule. Loves his gun.
Mä sain sen. Mä sain sen. Kyllä. Mä kuulin sen jetin. Näikö se mikä flikki? Ihan vitu god flikki. Jep. Oli oikeesti aika vaikea flikki. Ja niin, sä vaan sait sen. Hyvä. Mä en uskonut, että mä en saanut tätä reissiä. Mä olin flikka aika vitun kauan. Se oli niinku enemmän kuin 90 astetta. Voi kikkari. Down A. Ai vittu, mä koin loppi. Loppi. Vittu tää jump. Jetti tulee. One enemy remaining. Onks mennä auttaa muopi? Missä se näin? No mä kuolin toni, mä ajan toi vasen. Et sä näin sen. Joo, et sä näin sen. Just se on kurs. Mä sanoin niin, että I had an op. Se kuka on tässä. Pystytkö sä ostaa mulle? Does anyone have funds? Joo. Merci. That works. Go, go, go! Näikö se mun fliikin? Oli oikeesti aika hyvä. Varmaan paras fliikin tämä teiltä. I must stop there, Reina. B. Ottaa orbi. Joku fade jos, joku ihan koko olisi ollut tuolla. Face your fear! Se oli siellä. Se oli jossain siellä. Sekä se meni. Ei sä oot tossa vitu putkessa. No, tää. Oliko niillä oppii? Niillä ei oikein rahaa. Oho. Kuolitko sä? Jos sä kuolit, niin joo. Älä osta. Täs. Mitä vaan kato ostaa trappi? Mä en tarvitse ostaa toi headhunteria tässä. Joo. Voi ottaa Spectral midin. The fuck? No eikä siinä. Nyt mennään nyt jo välillä tänne A:lle. No ei. Someone's in attack or spawn. Enemy B. Vittu, oi! Tunnasin. Ah, se söi mut. Se jahtas Phoenix, se sai mut. Spike down B. One enemy remaining. Noho, sä tapat ihan vitusti tää. Nyt se sai spikein. Se on siellä nurkassa. Hyvä, ottakaa se. No ei toi saanut. Ei näköjään, ei toikaan. Fuck. Teillä on vaan opit molemmille. No, katsotaan se tässä. Oho. Mä se toinen sai se. Mä ammuin. Joo, mut se juoksi siitä vaan täysiä. Violettina. Absolutely old. Skrrr, have you done? Have you done? That's a good spot. Meillä oli aika hyvin katsottu se siihen. Kyllä.
Sillä ei ollut pakoreittejä. Reload him. Mä tuun B:lle. Mä katon tää ihan alun vaan. Ai vittu, se tappaa mut. Se ressaa Keijon. Joo, ei mitään kertoo. Spike down, mid. Shoot. Coming. Se ei sen reissani mua aikaisemmin. Oi hyvä. Se tulee jetti. Lataa. Miten sä katot? Tulee ensi kana ammua. Se reissi on siellä. Sä näit se reissi on. Älä nyt jää tänne, kun se ulttaa. Fuck. No mä tein 111. Joo, mutta se saattaa mennä A:lle. Se ulttaa se. 30 seconds left. Tän selkeästi tiesi, jos oliko se tapoit yhden, sä tapoit sen tokan. Siinä on oppi. Ei se halua. Ainakin se on käyttänyt sen ultin nyt. Joo. Ei se ole ehtinyt tänne vielä. Idiootti feidi. Voi vittu sinä! Okei, ota sitten tää oppi. Oho, saat meidän tokaa. Miks toi heitti sen tohon? Mä vaan käytti rahaa, ihan turhaa. No jos se pitää käyttää abilitee. No silti. Se voi käyttää vaikka se heti roundi, seuraava roundi aluksi. No kato, jos silloin kato rahaa, niin sitten voi jostain nyt uudelleen. Mitä se haluaa? Reload him. I can buy for you. My treat. Can someone get... Thank you. That works. Focus. Oh, the short in that Spectre. The fuck is this slowed out? Mal. Mark 3. Enemy spotted mid. Spike down mid. Come on, let's go. Very low, both. Spike down mid. Näetkö se missä se oli? Spawni. Ai. Oh my god. Ne puukot tässä. Oh man, ton kanssa otit mut kiinni, what the fuck? Man, why so good, why so good? Mua rahaa, jos sä tarvit. En mä kuollu. I'm alive. Thank you. A gift. Mulla on kato ulti kans odottaa. Nyt sä tuut tänne A:lle. Okei. Okay. Pääs niin hyvin. Pääs tosi hyvin siellä B. Vaihdin sinne B:lle. Vähän vaihtelu. Okei. Okay. Varmaan kuolen heti. The hunt begins. Part 2. One on B, maybe two, yeah two. Aha. Yks B:lle. Bam. I'm out of here. Joo, ole vaan. No sä näet Reinon, koska Reina ei vielä näkynyt. One enemy remaining. Onks Spike näkynyt? Se on tol Fadeillä. Okei, kaikki muuta jo kuollut. No mihin Reina kuoli? No joku ehti tappaa se jossain välissä. No, mä en nähnyt nimenimäärin kertaakaan sitä Reinaa. Oh, come on! Mä en tappanut ketään tolleen pikaan roundin. Ihan sikarissa. En mäkään. Tapoiko se ketään enemmän aseella? Et. No varmaan mä en saa edes korkeinta tota juttua.
Sulla on korkeampi ACS kuin mulla. Mä kuolin vähiten. Toisen tyypin, toisen feirin lisäksi. Joo. Joo, mun paras round oli se mun ulti-roundi, missä mä teen 3 flikkiä.